No moi. No moi vain. Mitä sulle kuuluu tänään? Ihan hyvä. Varmastikin täysin erilaisia asioita kuin viime jaksossa. Kyllä. Joo. Mun vuoro valita kai. Kyllä. Apua. Mua kiinnostaa survi, mutta se... Mennään survi. Okei. Mennäänkö survi? Joo, mennään. Mennään survi. Mennään survi. Mennään survi. Sä osuit sinne ennen kuin mä. Joo, Moi. olen holessa ennen sinua. Sika. No, telesit kuitenkin ennen minua. Niin, telesin. Täällä on nappula. Tulee Sims Ei mieleen paljata tuosta tuota. ylällä olevasta hommelista. Niin tuleekin. Eli, hubinappula. Mä sain Täällä on joku ruusun. hole. Joo, mä tipuin. Joo. Menit holeen sitten. Menin holeen. Onko kiva hole? Paha sanoa, paha sanoa. Kannattaako tulla sinne? No mä en pääse ylöskään täältä enää. Pidä hauskaa, mä menen tänne tönöö. Itse asiassa mitä helvettiä. Onks jätkällä ongelma? On. Oh. Voi voi. Saanko me paskoa täällä surpsissa? Saadaan. Eikö se ole vähän niinku survin idea yleensä? Tuonne me tehdään sitten meidän base. Mä löysin ohjeen. Hyvä. Tää lukee, mä nyt suomennan tämän jotenkuten. Tervetuloa survihaaraan. Voit paskoa hajottaa mitä tahansa, tehdä mitä tahansa, mutta tässä talossa olevalle hopper-systeemille ei saa tehdä yhtään mitään. Ja se on suljettu Bedrockin sisään sen takia, että me saa hajotettua sitä. Ja tämä heittää meidät täysin survimoodiin, eli tänne tulee niin kuin pahismobeja, creeperit voi tuhota blokkeja ja nälkä kuluu ja me menetetään esineet, jos me kuollaan ja näin poispäin. Meidän täytyy kerätä seuraavat asiat, ne voisi kirjoittaa kyllä johonkin ylös. Anvil, paistettu kala, paistettu lohi. Kurpitsa piiras. Sä varmastikin osaat sitten kokata. Varmaan jo. Kultaumppu. Musta lasi. Fermented spider eye. Mitä se on? Mä kuulkaan tuollaista itemistä. Se menee johonkin Potion niinku reseptiin, mutta ei mitään hajua, että miten se tehdään. Comparatory farge. Mistä mä charge saa? Pystyykö semmosen kräftäämään jotenkin? Ei mun käsittääkseni. No kuitenkin kun me ollaan laitettu kaikki esineet tonne hopperiin, niin sitten me saadaan ruskea villa. Ja, jos me mennään hubi tai painetaan hubinappia, niin kaikki meidän niin kuin inventori tyhjäntyy, niin pitää varoa. Okei. Eli. Okay. Anvil. Me tarvitaan siis rautaa ainakin. Mennään sippuun ja koloon. Kalastaa pitää. Siis me tarvitaan sellaisia. Me tarvitaan pelto, että me saadaan ruokaa. Hakkaatko sä puuta meille? Mä kerään siemeniä. Tuolla sisällä oli foodia. Oli vai? Oli sinne puun juurellaan kasvo porkkanaa ja... No, enpä nähnyt. No hakkaa silti puuta meille. Istuta saplingit sitten. Ai, niinpä kasvo. Okei. Porkkanat. Mitkähän niistä on helpoimmat tehdä? Jos me löydetään rautaa, niin anvil on ainakin. Ja riippuu siitä, mitä me löydetään. Okei. Tässä on niin kuin ainakin joku ravinen kaltainen valmiste. Voidaan tehdä joku tonne meidän chestit ja baset. Ja... Vaikka. Tänne kuoppaa. Pääseekö sieltä kivasti pois? Tehdään portas vaan. Okei. Oliko se kiva kuoppa? Oli tää ihan. Ihan viihtyisä ja silleen, että...
pystyy joo asumaan siellä. Kyllä. Saa nähdä, kuinka monta jaksoa meille tulee näistä sitten. Niin. Hmm. Ollaan aina haaveiltu siitä survi-let's playstä. Niin. Tässä se nyt sitten tulee. Ollaanko me haaveiltu semmosesta? Ollaan. Nyt mä oon täällä. Mä koitan saa jonkinlaisen sisäänkäynnin tähän. Koitappa. Mulla on niinku nälkäpalkki jo nyt silleen niinku huonolla mallilla. Syön porkkanaa. Me istutin meidän potut muuten takaisin tonne. Okei. Mä hakkaan tätä puuta porkkanalla. Me tarvitaan omppukin sitten. Hankitko sä meille noi perustyökalut? Joo, mä yritän. Mä koitan vaan tässä nyt ensimmäisenä sisustella tätä meidän aluettamme. Sisustus on tärkeämpää kuin, niin kuin systeemit. Täällä on tulossa pimeä jo. Okei. Okay. Huhu. Tuosta ja tuosta ja tehdään hakku tuosta ja... Oi paska. Mitä sä nyt säädät? Tää meidän base on ympärätty bedrockilla. No siitä tulee hyvin pieni base sitten varmaan. No eipä me suurempaa tarvita, mutta mä mietin nyt ihan ensimmäisenä, mistä me tehdään sitten sisäänkäynti. Aha. Tikkaat. Lienee viisainta. Hmm. Teinpähän sitten ovia turhaa. Voitko sä tehdä mulle tuon kuokan? Täällä on. Tule hakemaan. Tulen hakemaan. Moi. Moi vaan. Anna kuokka. Ota hetki. Ei. Tuossa on sulle lisää puuta, jos tarvit. Tuossa. Kiitos. Meitsi vetää niinku tänne oikein kunnon pelloon sitten. Kunnon pelto tulee nyt tähän. Mitä tälle alueelle, mikä tässä on joku tarkoituskin ollut? Niin... Mikähän sen idea on? En tiedä. Ei kyllä kiinnostakaan. Kuitenkin kiinnostaa. Okei, ehkä vähän. Niin jos, niin sitä mäkin. Totta kai tuommoinen nyt kiinnostaa. Okei. Noin tänne tulee kunnon pelto. Noin. Tuota kutsutaan nyt kunnon pelloksi. Me pitää tehdä se pumpkin pie. Mitä haju, miten semmonenkin tehdään. Mä en nyt onnistu. Mitä? Mä en pysty ottaa kurpitsaa käteeni. Hmm. Mä en pysty ottaa mitään juttua käteeni nyt tällä hetkellä. Jos mä klikkaan niitä tuossa mun jutussa, niin menee tonne mun juttuun. No nyt onnistuu. Okei, okay, pumpkin seeds. Oli muuten hyvä selitys tuo taas. Mä en pysty ottamaan mitään juttua, kun ne menee mun juttuun. Kyllä. Tämä on Wildemin logiikka. Wildemin logiikka on loistavaa. Ei saa dissata. Saa vähän. Pikkasen vaan. Joo. Okei. Okay. Saisinko mä... miekan. Ehkä jos oikein kiltisti pyydäs, mä vaan sisustelen täällä. Niin. Jätkä! Oota se, että mä teen sen miekan sulla. Tuossa. Missä? Ja siinä nenäseessä. Olin sokea. Eipä yllättänyt. En osaa kiivetä portaita.
Jätkä, sä bukasit meidän... No, pääsee siitä. Ehkä. Okei, niinpäs bukasinkin. Huonosti teit. Niin jo, hei, mehän saadaan tässä sitten lampaan kyljyksiäkin jo. Niin jo. Mä ikinä muistan niitä. Mitäs muuta hienoa me saadaan? Tee sakset. Me halutaan sängytkin varmaan jossain vaiheessa. Mistä mä nyt sakset tähän sulle teen, kun et sä ole vielä löytänyt mulle rautaa? No en olekaan. Mä näin äsken täällä useamman hämähäkin, mutta nyt en näe enää. Wow, creeper. Mistä toi tuli? Kuole. Noin. Siinähän se onkin. Kuole. Hei, mä sain tarpeeksi stringiä ongenkoukkua varten. Eiku siis, kyllä sä tiedät, mitä mä tarkoitin. Ongenkoukkua. Ongenkoukun teen langasta nyt sitten. Nyt tästä. Kyllä. En osaa tehdä tikkuja edes, joten... Ja mä nyt mä oon tekemässä... Nyt ei suju. Mennä sitten tehdä jousen, kun yritin tehdä sitä ongenkoukkua. Hieno. Hyvin menee. Nyt mua Spider-Aikin. Selvitäpäs, miten tehdään se fermented-versio. Mistä mä sain selvitä, kun en vihti mennä googlailemaan nyt, kun kuvaus on päällä. Voisi sitä tuosta näyttöä katsoa. Kännykällä. Eikö se olisi hyvä? En jaksa. Se on yöpöydällä. Niin on munkin. Okei. Ehkä me selvitetään se jossain toisessa jaksossa. Mä yritän tässä kalastaa lohta. Jos sentään niin vaikeeta kuin Captivessä silloin. Se oli kyllä aika mielenkiintoista. Onks noin mistä lähtien noin tommoset ilmakuplat mennyt tota koukkua kohti niinku silloin kun syö? Vähän muista itseasiassa. Tuossa selvästi niin kuin kala meni syömään se. Hämmentävää. Kyllähän siinä nykyään sellainen on. Se voi, että se tuli 1.8 sitten ehkä. Veikkaisin. Voi olla, voi olla. Mä en itse asiassa osaa sanoa. Sovitaan, että 1.8. Joo. Tulee väärää kalaa. Mitä kalaa sä kalastat? Yritän saada lohen ja saan niitä normikaloja. Okei. Vieläkö sä sisustat siellä? Täällähän mä. Tää on kyllä niinku vähän väärin nää meidän roolit tässä. Kuinka niin? Mä oon yöllä taistelemassa täällä ja kalastamassa ja tekemässä näitä juttuja tuota meidän kohdetta varten ja sä sisustat taloa. Pyh. On 4 kalaa jo saanut. Kaikki väärin. Ne. Kaikki väärin, okei. Okei. Kala, syö. Ei, mulkku. Sika. Nyt mä sain semmosen myrkkypallokala. Syössä. Ei. Mikset syö? En mä millään viittis. Hei, onks täällä sugarcaneä? Oh. Hei, nyt mä sain lohe. Onks meillä uuni jo? Ihan juuri. Mikä ihmeen sisustus tämä nyt on? Hienoa, modernia. Ei erittäin. Minkä mä poltan tuolla? Mä saan tästä niinku ensimmäisen esineen jo pois. Hyvä. Tai tehtyä. Noin. Haluatko tulla viemään sen tonne juttuun mun kanssa? Kohta. En odota. Okei, vie sä se. Okei. Jätkä sisustaa. Minä vedän täällä. Vedän.
Okei. Sinne meni. Ja. Mä otan sen pois tuosta mun listaltani. Yksi tehty. Oikein siellä joku listakin. Joo, mä kirjoitin ne ylös tuohon, että pysyy kärryillä siitä, että mitä on tehty ja mitä ei. Hei, on täällä sukarkeinia. Mähän sanoin. No, en uskonut. Siinä linnan ees. No, en uskonut. Ja tuolta. Linnan takanakin on. Huijari olit siis selkeästi. Mene koloon. En mene. Meni vähän hemmetin vaikeasti muuta. Täällä kävi vähän boks. Just. Creeperi sitä tuli käymään kylässä. Mitäs sä setäilet siinä senkaan? No en minä, mutta se setäili. Mä unohin paistaa kalaa äsken. Moi. Moi. Kokkari Kalanen. Syöt toi. Kokkaassa eka sitten ehkä. Höh. On siinäkin vaativa ihminen, kun pitää kokatakin kala. Sushina sen sulle kiltisti toin. En mä voi kokata sitä. Saat syödä raakana. Miksi sä voit kokata sitä? Ei kokkaantunut. Aha. Se on sitten ehkä vähän ikävämpi juttu. No syödään tälle sitten. Oliko hyvää? Oli. Nyt vähän pyörryt. Tääkin, mutta... Mitä pienistä? Ei anneta sen ääritä. Nause on aina kiva juttu. Kananmunan. Dynkananmunan selvästi. Voisitko etsiä meille rautaa tai jotain? Ravinnasta varmaan, mutta mä ajattelin käyttää talon katolla tästä ekana. Ei, kun mä käyn tällä ravinnassa, kun mulla on niin vähän HP:tä, niin mä käyn tsiikaa, mitä täältä löytyy. Me tarvitaan isompi juttu. Jutulla tarkoitan arkkua. Mä löysin tällaisen chestin, josta löytää Propectorin Umbreaking X ja Efiensi I. Ykkönen. Ja täällä pitäisi emeraldeja ehkä löytää. Okei. Okay. Nice. Mutta eihän onks tää rautapikki? Oh. What? Ajattelin, että onks tää rautapikki. Kyllä taitaa pitää olla. No hyvä. Mä teen ihan normia sun itselleni. Rautaa löydetty. Sitä saat löytää aika paljon. Kaksi löytyi. Etsi lisää. Pitäis päästä ylös täältä jollain tapaa. No se on tietysti ikävää. Okei, tarvinkohan mä muuta? Etkä niinku laitto arkun arkkuun, arkkusepsen. Todellakin. Tarvitaanko joku parempi ruuan lähde, mutta no. Me tarvitaan kiveä uuneen. No kiveähän täältä nyt saa helpostikin. Me tarvitaan hiiltä soihtuja varten. Hei, tuolla on vissiin joku stronghold tai vastaava. Okay, täällä on ihan järjettömästi hiiltä täällä, eiku rautaa täällä ravinnessa. Okei. Okay. Niin, kun sä menit eri ravinneen kuin minä. Hyvä ravinne on tämä. Jos mä tekisin tästä jotkut portaat.
saa kiveä samalla. Vaikka mitä haju, että miten toi... Miten tehdään komparator? Kuolit sitten. Kuolin sitten ja hävitin meidän pikkini. Sika. Se hävisi nyt kokonaan. Mene hakemaan se. Mistä? Sieltä, mihin sä hävitit sen. Eikö mulla mitään haisua, mihin mä sen hävitin? Johonkin, mihin pystyit tipahtamaan korkealta ilmeisesti. Enpä se ollut kovin karkea pudotus. No kuitenkin. Etsiä löytää. Okei, pikki löytyi, mutta... Veristä rauta ja kuoli. Joo. Okei, raudat ainoastaan hävinnyt. Mä löysin muuten 7 rautaa itse tossa. Hyvä. Mihinkähän mä tässä kaivan? En tiedä yhtään. Mä kuulen zombin jostain. Okei. Okay. Where am I? Joo, eiköhän tää sujuu ihan hyvin näin. Voi voi. Hämmentävä. Mitä sä hämmennyt siellä? Esin jossain juttui. Mäkin tuun sinne ravine. Tuu. Mä oon justiin tekemässä tässä suht turvallista kävelytietä. Uskaltaako on tuohon hypätä? Uskaltaa näin mä. No just näitä kuuluisia viimeisiä sanoja. Mitkä? Uskaltaakohan tuohon hypätä? Niinhän. Et ottanut sitten näitä rautoja täältä? No en, kun mä rupesin tekemään tätä käytävää tässä, että pääsee turvallisesti ylös ja alas. Otin mä jotain, mulla on 7 rautaa. Mulla on 6. Voitan. Etkä voit. Kiivasti voitan. 7 on enempi kuin 6. Ehkä teoriassa. Kyllä se ihan perusmatikkaa on. Okei, nyt mulla on pieni ongelma tässä kyllä. Kuinkas? Ongelman nimi on hukkuminen. Ole hyvä, ei pidä hauskaa. En. Ajattelin olla hukkumatta. Nyt on tää. Hukut kuitenkin. Ei. Tässä menee ihan selvästi sun reittisi. Onko siellä hukkumiskuolema todennäköinen? Vesitunneli. Jep. Tuttu paikka. Mä en nyt tehnyt tätä mitenkään järkevästi. Ota se vesi helvettiin. No sitä mä yritän tässä. Nyt se lähti. Mun logiikkani ei vaan ole ihan toimiva. Sinne on luultavasti tulossa lisää vettä. On lisää rautaa. Missä se ravine tässä on? Ei mitään hajua. Seuraa siis sitä mun tunnelia. Strongholdi. Siellä se oli jossain tuolla matkan varrella. Käännetään tämä tunneli tänne suuntaan. Oon mä löysin hiiltäkin. Mitenköhän mä tämän nyt teen? Joo. Uhuh. Mun hakkukin loppuu kohta. Mua ampuu joku pelleskele. Tapas se. En ajatellut. Kannattais. Okei. Okay. Tuolta tulee taas. Ei mulla miekkaakaan. No, voisit tehnyt. Se on siinä alalla. Mene. Vesi pois. Vähän on haastavaa tämä veden poistaminen nyt tässä. Ettäs tiedät. Mä oon tällä strongholdissa nyt.
Onks hauskaa? En tiedä. Varsinkaan kun ei oo oikein... Onks sulla puut? Ei. Oo. Se oli mua tässä kanssa niinku ongelmana. Tää tuo herra Creeper. Kuole herra Creeper. Mä oon kyllä ihan tässä niinku kämpän lähellä, että mä voin käydä hakemassa. Hae jos viihtit. Minäpä hain. Tänsi tikkui tarvinnut enemmänkin. No puustapa saa tikkuja. Okei, mitäs tää mun logiikkani menee tässä nyt sitten? Nyt mä oon johonkin muualle päin, tänne päin rakentamassa tätä. Noin. Anvil löytyy. Hyvä. Onko se ehjä anvil? Oh. Loistavaa. Aina parempi niin. Tästä rangholdi on aivan hullu. Okei. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mä hukkasin... Ai, ei mitään. Never mind. Tehdäänkö me laavalla mitään? En tiedä. No, laavahan mä saan tuolta muualtakin. Mä otin ton pois mun turvallisuuden takia. Onko sitä muualla varmasti? Ei, ne on rikkinäisiä anvileita molemmat. No, mutta me voidaan käyttää sitä sitten niinku muuten. Sitten kun niitä se korjattua. Joo, ei taida saada. Harmi. Okei. Tää on vähän hidasta tää mun käytävän teko, mutta... Ei se mitään. Tonne. Noin. Mitäs sä puuhailet siellä? Fiilistelen tätä paikkaa. Onko hyvä fiilis? On. Loistavaa. Nyt täällä on niinku reitti poiskin. Missä? Se käytävä. Eli missähän se on? En tiedä. Tai ainakin se vie ylös. Mä menin jotain vesitunnelia nyt vesiputossa. Otit veden nämä pois. Niin otin. Eiku joo. Nyt tuutko sä tonne Stronghold? Ei vaan tonne joo, Strongiin mukaan. Tuun ihan kohta, kun mä tarvin vaan tästä vähän juttuja, että mä saan uuden hakun itselleni. Onko sä vasella? Oon. Tarviiko tuue jotain? Ei vaan, mä tuun ite justiin sinne. Okei. Okay. Kato mitä mä löysin. Näytä. Hiiltä, loistavaa. Nice! Musta tuntuu, että se pitäis kyllä takavarikoida sulta. Mä heitin sen sinne justiin, en mä sitä itselle ole ottamassa. Vaikuttaa sen verran vaaraiselta Vildyn kuoleman tuottamisvälineeltä. Mä tarvin miekkamatskut. Mua on täällä niinku... Onko sulla tikkuja? On mua vähän. Lippaa yksi. Yksi. Mä teen soihtuja täällä. Okei. Tää näyttää aika mielenkiintoiselle. Vitsi, kun olisi sänky, niin vois nukkua sen yö yli. Niinpä. Hei, meillä on rautaa. Nyt me voidaan tehdä... Mä teen meille semmoset jutut.
Lammas. Tuollakin on. Creeper. Tapas se. Kuole. Noin, jes. Jaa, hyvä. 3 villaa mulla. Me tarvitaan kyllä enemmän. Me pitää 3 villaa per sänky. Hommat siitä vielä vähän. Ah niin, saat... Joo. Mä saan kuulla oman. Joo, hyvä. Eli mennään riittää nyt. Joo. Oliko sullakin kerihtimet? Ei, mä menin sen maasta. Okei. Okei. Onko sua puuta? Oh. Tuolla on 3 puuta, otin jo. Noin. Ja noin. Onko sulla safkaa? Mä voisin haluta syödä, niin kun mä menen tunneen sen lopettamaan. Miten olisi, lopetetaanko tämä jakso tähän ja jatketaan ensi kerralla? Soppiihan tuo. Moi moi. Moikka moi.